Tervetuloa Heinola Heinäsaari-kämppingin esittelyvideon pariin. Tämä Heinola on varmaan aika monelle kesämatkailijalle tuttu paikka, mutta nyt tällä videolla vähän käydään läpi, että minkälainen paikka tämä on tähän talvimatkailuun. Ja kannattaa muuten katsoa video loppuun asti, meillä on hyvä tarjous sulle. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan, miltä tämä näyttää. Joo, lähdetään. Heinäsaari sijaitsee Heinolan keskustan läheisyydessä ruotsalaisen järven rannalla Heinolasillan kupeissa. Keskeisellä paikalla hyvien yhteyksien päässä nelostien varrella. Täältä Heinäsaarestahan löytyy noin 50 sähköistettyä auto- ja vaunupaikkaa. Ja kaikkihan näistä paikoista on erittäin tilavia ja tälleen talvella niin myös pidetty erittäin hyvässä kunnossa ja aurattu tosi hyvin. Heinäsaaressa on mahtavat puitteet talviulkoiluun. Täältä voit vuokrata vaikka lumikengät tai pulkan tai liukurin lainata. Ja alueen läheisyydestä lähtee myös hiihtoladut. Ja toki tietysti järvellehän pääsee helposti pilkille ja menee noita moottorikelkkareittejä tuossa lähistöllä. Ja jos tosiaan kaipaa vähän enemmän noita talviaktiviteetteja, niin Vierumaille tästä on noin 15 kilometriä. Josta löytyy sitten vaikka maastopyöräreittejä myös näin talvella ja sitten vielä enemmän noita hiihtolatuja. Itse alueellahan on iloinen ja rento tunnelma. Ja onhan nämä tässä alueella nämä maisemat niin aivan mahtavat. Mikäs se mukavampaa on päivän ulkoilun jälkeen, kun käydä grillaamassa vaikka makkarat näin hienolla grillipaikalla. Rakennuksesta löytyy vastaanotto ja kahvila, josta löytyy pientä purtavaa ja juotavaa. Sekä näin talvisin karkkikaupan pieni valikoima. Ja tässä samassa rakennuksessa niin on myös sitten noi WC- ja suihkutilat sekä kemiallisen WC:n tyhjennyspaikka. Keittiö, jossa hyvät puitteet tiskaukseen ja vaikka ruoan valmistukseen. Sekä pieni oleskelutila. Talvikäytössä on kolme saunaa, tämmöinen tunnelmallinen ja idyllinen itse lämmitettävä puusauna. Ja sitten kaksi sähkösaunaa, joiden yhteydessä on avanto, missä voi käydä pulahtamassa. Sähkösaunahan tässä on kahta eri kokoa, eli on tämmöinen pieni sähkösauna vaikka esimerkiksi tuommoiselle perheelle ja sitten löytyy tuommoinen iso sauna, jossa on vähän isommalla porukalla haluaa tulla vaikka kylpemään. Mikäs sen parempaa kuin päivän päätteeksi mennä rentoutumaan saunaan pehmeisiin löylyihin ja virkistävään avantoon. Meillä on hyvä tarjous sulle Heinäsaari-kämppingiin. Koodilla kultaista 20 sä saat 20% alennuksen Heinäsaaren omien verkkosivujen kautta tehdyistä kämppingpaikkavarauksista. Meidän koodi on voimassa 24.3. asti. Ja tosissaan 20% alennus kannattaa hyödyntää.